Sanna on hyvä joukkuekaveri, kun Sanna tsemppaa aina. Sanna on positiivisin henkilö, mitä tiedän Agilityn parissa. Sanna tuo joukkueeseen sellaista tsemppiä, hyvää ryhmähenkeä, ei anna ikinä periksi. Ja on ihaillut sitä Sannan piirrettä jo pitkään. Ja Sanna kannattaa muistaa tästä MM-kisoista, niin meidän hyvä joukkuehenki. Ja toivottavasti Sanna tulee vielä joko Dialla tai jollain muulla koiralla niin mun joukkuekaveriksi myöhemminkin.